olen Ilkka Laitinen ja toimii Lempeällä polttoaineasiantuntijana. Eli vastuualueelle kuuluu nämä meidän kaukolämpölaitosten polttoaineasiat. No kyllä työssä parasta on se monipuolisuus, että ei kahta samanlaista päivää ole peräkkäin ja pääsee tekemään sitten asioita tuolla kentällä käytännössäkin. Ja kyllä niin kuin itselle on tärkeä asia myöskin se, että kun on Etelä-Savossa syntynyt ja täällä asuu, niin se, että saa työskennellä myöskin tämän oman maakunnan hyväksi. No tässä lähitulevaisuuden kehityksessä nämä kehitysasiat liittyy lähinnä noiden laitosten energiatehokkuuden parantamiseen ja sitä kautta siihen, että me pystyttäisiin jo nyttenkin vähäistä öljyn käyttöä edelleenkin vähentämään etenkin huippukuormissa ja sitten myöskin näissä revisioajoissa, missä sitä öljyä tällä hetkellä käytetään. Että kyllä tässä lähivuodet meidän raaka-ainehuolto perustuu edelleenkin siihen lähialueelta korjattuun puuhun. Ja toki seurataan mielenkiinnolla, että mitä sitten yleisesti tämä teknologian kehitys tässä lämmön tuotannossa tuo meille sitten mahdollisuuksia tulevaisuuteen. Ja kyllä vapaa ja harrastuksetkin tietyllä tavalla vähän liippaa tätä ammattiakin kohti, että kyllä aika monesti viikonloppuisin tulee lähdettyä joko raivaussahan kanssa tai moottorisahan kanssa metsää hoitamaan, tai sitten meillä on muutama hevonen kotipaikalla, niin niiden kanssakin saa vapaa-ajan tehokkaasti kulumaan.